Se alkaa. Pelottaako teitä jo valmiiksi? Luulisi pelottavan. Se alkaa. Se alkaa. Hui. Miten kamalaa. Vihdoinkin mulla on fyysinen kopio tästä pelistä. Hui, prassu. Harmi, kun mä en saa mun mikä toi on? Mun Wii Gamepadia. Tai itse asiassa saisinko mie sen jotenkin? En mä kyllä vissiin saa. Kaapattua sitä. Siinä on HDMI-liilalta kyllä tossa pädissä itsessään, mutta en mä vissiin saa kiinni sitä mitenkään. Mutta menneen. Ui, sori, mä taklasin teijät. Mennään. Mä siirrän tänne mikin sohvalle, noin. Olette nyt sohvalla, vaikka sitä ette näekään. Moi laava, moi sevelauksi, moi ero, vero, roro. Hyvää keskiviikkoiltaa ja erittäin kauhuista semmoista. Kuuluuko äänet? Kuulunko minä? Onko tämä liian kaukana? Toivottavasti ei. Tuskin se on. Okei. Onko äänitaso hyvä? Peittyykö mun ääni? Kuuluuko mun ääni? Kertokaa ennen kuin aloitan tekemällä yhtään mitään. Vissiin kuva näkyy. Joo, kaikki on ok. Moro Auvinen, hyvää iltapäivää sinullekin. Mukava nähdä pitkästä aikaa. Tämä pelailu menee tupeen. Tämä pelailu menee tosiaan tupeen. Mä haluaisin niin ton webkamera-homman toimimaan näissä Wii U-hommissa myös, mutta se on niin kauhean häsle. Mä sen jotenkin joskus vielä saan, mutta mä ensinnäkin tarvin sen USB-jatkojohdon mun webkameraan. Se on niinku number one. Ja toinen juttu, minkä mä tarvin, on se päivänvalo lähde. Josta käytiin tänään kyllä töissä kuumaa keskustelua ja katsottiin, että mikä olisi hyvä ja mikä pehmentäisi tarpeeksi valoa. Mutta tässä olisi vielä helpompi itse asiassa telkkarin eessä, koska mä voisin laittaa sen tuohon viereen ja se pehmentäisi koko ton green screenin aivan täydellisesti, mutta joo, pitää katsella sitä. Tietokoneella se on vaikeampi, koska sen pitäisi niinku pehmentää koko screeni jostain ouosta kulmasta, kun tilaa ei paljon ole, niin se on ehkä vähän vaikeampi, mutta telkkari ääressä varmaan toimisi helpommin. Joten, pidemmittä puheitta, mennään peliin ja olen erittäin innoissani tästä pelistä, vaikka samalla pikkusen kauhuissani, mutta let's go. Mä oon niin tyytyväinen, että mä omistan fyysisen kopion tästä pelistä. Let's go, guys, let's go. Kyllä se brightness on ihan hyvä. To actual people or organizations is entirely continental. Aha. Lurking in the deep. Miau, himasake. Ja samalla minä pääsen näyttämään teille Wii U-pelejä. Siis sehän tässä on kaikista parasta, että siis Wiillä ja Wii Ulla striimaaminen on mun mielestä tosi harvinainen juttu Twitchissä. Miinus speedrunnit, Super Mario Galaxy ja kaikki tämmöiset, niin ne on eri asia. Mutta siis tosi harva pelaaja pelaa Wiillä Twitchissä, koska Wiille ei ole oikeastaan mitään kunnon yksinpelejä. On sille, no, okei, otamme tonta, on se muutama hyvä peli, mutta siis ei ole alkuperäiselle Wiille. Wii Ulle on parempia pelejä, mutta alkuperäiselle Wiille on lähinnä tommosia perhepelejä. In the vicinity of Mount Hikami, people have been mysteriously disappearing without a trace. One such girl is Miu Hinasaki. She awakens to find herself in an old, half-flooded building. Älkää vielä pissikäs housuihinne. Nyt se alkaa. Nyt se alkaa.
Onko nää hiukset? Taitaa olla hiukset. Pitkät hiukset. Sehän tärisee koko nainen. Tehkää sille jotain. Ai niin. Defaulttina oli englanninkieliset ääninäyttelyt. Vai on ne japaniksi? Meidän hankkia uinen. Kyllä mä hankin sen varmaan. Jos lähtee jollain 60 €, niin varmaan ostaa. Oh no. Kun pistää toi ääni. I have to get out of here. Use R to look around. Perse, se tuli talatia joku erkkiskään. Miksi on noin pistävä ääni tuolla taustalla? Ai, sattuu korviin. Ai. Oh. I have to find a way out of here. Move to look around. No, kontrollit on ihan normaalit, mitä vois olettaakin. Missä meni mursuhymiö? Mennään eteenpäin. It looks like there's a cave wall on the other side of the lattice. I can see some stone statues out in the darkness. I must be underground. Now how do I get out of here? Siis siinä on muuten jotain tämmöisissä peleissä, jossa ei ole ääninäyttely, vaan niissä on ihan tekstit. Ja ne tekstin pätkät ei ole mitenkään kauhean pitkiä, vaan se kertoo kaiken olennaisen. Silent Hillissä oli semmosia kanssa. Aikaisemmissa Fail Frameissa oli kanssa semmosia. Jotenkin se on semmonen asia, mistä mä tykkään kaikkein eniten, että peli ei liikaa me yksityiskohtiin, jos ei ole ääninäyttelyä. Vaan se kertoo asian just niin kuin se on, eikä siellä ole mitään fucking bullshittia taustalla. Mä en halua roolipelata peliä välttämättä, mä en ole mikään pläntti. Mä haluan mennä asian ytimeen nopeasti. No en välttämättä nopeasti, riippuu tästä pelistä, mutta semmoista ilmasta bullshittia, ne saa kaikki mennä mun puolesta kyllä ihan hemmettiin saman tien. Peli kertoo oleellisen, se on tärkeä. There's a light at the end of the corridor. Maybe there's a way out that way? Mm-hmm. Teillä kaikilla on aika. They're chasing after me. I have to get out. Well, hold... A what button? Mikä hemmetin... Mikä ZL? Eli vasen triggerinäppä. Niin, triggerinäppä joo kyllä. Ah! Point the camera straight ahead. Ai siis kerran vaan pointtaa. Okei.
Tosin nätin näköinen peli muuten Wii U-peliksi. Siis onhan Wii U:ssa jonkinlaista rautaa kumminkin. Siis sisällä nyt tapahtuu jotain. Nyt tapahtuu jotain. Hyi. Mansikka hilloa, jep. Hold down the running trigger. Oi sinne! Voi kun minä kävelen kuin nainen. Ai niin, hän on nainen. Damn. Ei ollut tekosyytä kritisoida sitä. Siellä on jotain. Onko täällä se kamera? Nyt on kyllä vettä. Norpo ei tykkää tästä paikasta yhtään. Sillä on semmonen vesikammo, että... Taitsi! Taitsi! En minä ole taitsi. Excuse me, what? Ja sitten sataa vettä. Siellä oli se meidän Black Maiden. Miu Hinasaki has disappeared. No one could hear her cry for help as she was sealed into a shrine on top of a mountain. That mountain is where the events of this story take place. We follow the fates of 3 people. Yuri, Ren, and Miu. Miu! It is a terrifying tale of the supernatural. Morotelias. Project Zero, Maiden of Black Water. Miksi mä sanoin, että Black Maiden? Black... Maiden of Black Water. L'Oreal mainos. Ehkäpä. First drop, a vanishing trace, Yuri Gozugata. Shadow reading. Among the residents of the villages at the foot at Mount Hikami, a certain unique ability has been passed through the ages. This ability, known as shadow reading, enables the user to view the shadow or trace of someone lost in inexplicable circumstances. This is not unlike the psychometry practiced elsewhere. Yuri Kozukara accompanies Hisoka Kurosawa, a woman who possesses the shadow reading ability, to abandon inn at Mount Hikami. Sensing Yuri could in time become talented at shadow reading, Hisoka takes her along on an assignment. Okay. Shadow reading. Mikäköhän tää shadow reading sit oikein on? Schoolgirl. 死ぬのが怖くなると思っていた。涙も流れない。
Hitori. 終わる時は一人なんだ。一人で終わる。ユーリ、探し物は多分ここよ。ここから先はあなたがやってみて。これを渡すわ。 Camera obscura. Obscura. このカメラは見えないものを映し出す Obscura. 遮影器。なくしたものを探す手がかりを見つけられる。これがあなたの初めての仕事。あなたならできる。少し練習しておきましょう。扱いは普通のカメラと同じ。構えて何か撮影してみて。 Hold the Wii U came back up in front of you. Okay. Press X to enter photo mode. 普通のカメラと同じよ。ファインダーを覗いてシャッターを押すだけ。 Ei helvetit, tää on kyllä kätevä homma. 遮影機が映し出すものは隠りよ。つまり隠された世界。 Photograph directly in the circle by pressing... どこよ。死後の世界に近い。 Okay. Hisoka Kurosawa. 見えてしまったものにあまり深く関わらないこと。気をつけないと隠りを引き込まれてしまう。 Missä oli se ensimmäinen? Aha. All three simultaneously, okay. Hold down to lock on target. Häh? Ei tämä siis. Hold down. Miksi lukee ZL? Vitsi tuo on omituinen. Ja tää tekee vaan tälleen. Okei. Okay. And press out to take a photo. Okay. この辺り変わってしまったようね。賑やかではなかった。 Mä kattelin telkkaria. Mä kattelin yhtä, että mulla on gamepadissa kaikki nämä asiat. かつて霊場として崇められていた。 Moro Ulfi. Tämä on Project Zero. Eli toisaalta Fatal Frame 5. 自殺の名所。Kunnon bending over. You got the post-mortem photograph. これが今回の様子。あなたが探すものの手がかり。焦らないで慎重に行きましょう。さあ、中に入って。 Eikö se ollut se titli siellä? Touch to display the map. Okay. Search inside the abandoned inn. Vitsi kun mä en voi näyttää tätä Viimpadin juttua. Toisaalta on vähän harmi, koska tässä on asioita, mitä... Niin, toi kamerakiissä. Sekin on aika tärkeä asia, että te näkisitte, mitä me siinä tapahtuu, mutta no... Enjoy the show nevertheless. 私がついてる。安心して。行きましょう。 Oh, mitkä reidet. 暗くなる前。 Utelias, joo ei oo. Tää
tämä on ainoastaan Wii Ulle tämä ユーリ peli. こっちよ Voinko mä juosta jotenkin? Niin, tästä näin. Oh! Mennä nyt sinne. Ja totta kai peli pitää olla mahdollisimman pimeä, koska miksi ei. What? 私がついてるその写真は安心して弔い写真死者を弔うために撮られた写真蓮からの依頼なのその写真はここで発見されたものらしくて他にもない Mä harjoittelen tätä hommaa. Kestää varmaan vähän aikaa totutella tähän itse kameraan. Vaatteet voi kastua. Oh my god. Sehän pitää heti testata. Mikäs siellä oli oikein? Check. Boards have been nailed to the windows. Some light is seeping in through the cracks, but the inside of the building is still quite dark. Ei mikään ihme, kun hemmetti sevelauksilla pelannut trialia. Kattokaa nyt. Reed-like plants are just gushing from the water's surface. Mitä ei pysty kerätä. Kaikki pitää kumminkin tutkia. Mikä siellä oli oikein? Wood from sliding doors and other fixtures has piled up. It's waterlogged and falling apart. It would probably crumble at the touch. Liikkumakontrollit tää. Niin mä muistan, että sä valitit niistä. Vähän kieltämättä... Miten se äsken tuntui niin hyvältä? Mutta nyt kun päästiin... Tai otti flashlightin käyttöön, niin... Joku meni pieleen. No, katsotaan. I think this is where the service entry should be, but it's buried under a slew of rubble. Niin se voi olla. This looks like it was a shelf of some sort, hammered directly into the concrete. They probably used this for storage. Okei, mennään eteenpäin. Voi että sulla on söpö asu. So cute. Juu, mä luulen kanssa, että eiköhän tähänkin asiaan totu. Oi että no sun animaatiot on erittäin seksistisiä. Who's going to be triggered now? Mieti, kun täällä olisi, tässä pelissä saisi vielä sen, tai tässä versiossa saisi ne unlockattua, ne bikinit sun muut, niin Sitten olisi pervolla kyllä muna pystyy se 247. Vähintään. Se tulee päälle. Isoka. Mitä? Ei täällä ketään ole. Täällä on vain minä. Minä ja sinä. Liikennevaloissa. Miksi tuolla muuten... Tuo näkyy... se on vissiin toi... Aurinko. Olkapäät näkyy jo. Mitäs siellä lukee? There's a big hole in the wall leading to the pond. The light from the sunset is reflecting off the water, illuminating the room in an eerie glow. Eerie glow. Toisaalta ärsyttävä, koska mä oon nyt tottunut siihen, joka on siis omituin painike muutenkin, että siis sä painat niinku vasenta tattia. Tatin painiketta, niin se on hahmon juoksu. Ollut Xenobladesissa ja... Mikä se toinen peli oli, mitä mä pelaan? Toi Dragon's Dogma, joo. Hold down to find the trail.
ヨスナが見せる過去の影。残影。残影は目的のものへの手がかりになる。影を追いましょう。 Let's follow that shadow. Pystyn tällä siis katsomaan treissejä. Mut mistä mä saan vihjeen, että siinä on treissi? Ei siinä oikein mun mielestä mikään näy. Vähän joku hehkuu, mutta onko se nyt tarpeellinen sitten vinkki vai ei? Mikäs siellä on oikein? Joo, mä tiedän, että mun pitää mennä hakemaan sitä. Tosiaan tää on ihan siis kauhupeli, Ulfi. Prepare your wallet. Se meni tonne se treissi, mutta haluanko mennä sinne? Mennään vaan perässä. Hyvä tästä tulee. Tuolla on joku juttu, minä haluan sen. Se kiiltää. Hold to pick up. Mun pitää oikeesti pitää pohjaa sitä. Okay. An old dusty book has been left in the hallway. Maybe someone dropped it. Mount Hikami has long been considered holy ground. For centuries, people have been drawn to the many sacred shrines and places of worship, as well as the natural features such as the Twilight Peak, Twilight Peak, and the Pool of Purification, which have themselves been treated with great reverence. The mountain was also popular with tourists and mountain climbers for the beauty of its abundant clear waters and ancient mysterious forests. Worshippers and hikers alike used to find rest at Ichiru Manor, a hot spring resort near the foot of the mountain. Now the inn lies desolate, devoid of visitors. The mountain never recovered from a devastating landslide it suffered many years ago. The shrine road to the summit was cut off and the flow of the water throughout the mountain was altered, forever changing the landscape. New roads that were under construction had to be abandoned, and Ichiru Manor was buried under a slough of rock, resulting in numerous fatalities. Among those lost were the family of Ichiru Manor's proprietor, effectively putting the end for the business. Mount Hikami's days as tourist destination were no more. Instead, the mountain gained notoriety as a suicide spot. Perhaps because it was traditionally a destination to which the dying would venture. The mountain is now a place for those wishing to end their own lives. By extension, it also became a place for thrill seekers interested in the occult. Joo. Siinä vähän tarinaa, mikä tämä Mount Jukdu oikein on. God damn it. En kerennyt. Was that shadow of the past? Okay. In places where the traces of the past are very strong, you may be able to view echoes of the past. Photographing them will earn you photo points, which can be used to upgrade the cameras. Photo points. Tässä ei varmaan mitään semmoista. Siis tää on niin mielettömän hyvä kontrolli, just siis. Ihan kun tää peli olisi aina vaan tehty tätä peliä varten. Tämä ohjaaja siis. Mikäs siinä on oikein? Mähän pelasin siis Ulofin Fatal Frame 2 tupeen joskus. Press A to crawl to the other side.
Oh. Oh my god, kattokaa tota buddia. Oh, harmi kun tuon kameran on kaukana, ei kun lähellä. Varmaan ihan tarkoituksella. この部屋かしら。 Door is locked. 鍵が必要ね。遮液を使ってみましょう。 Vitsi tuolla naisella on isot rinnat. Siis tuolla toisella. Physic photographs. When you look around through the lens of the camera obscura, you may notice it reacting to objects which are not normally visible. Lock on and photograph them to expose places or items they have connection with. Find the location from the photographs and you may discover some clues there as well. Okay. Press to enter mode of thingness. Siellä on kuva jostain aukinaisesta roverista ja sitten siellä on se key myös. There's something in the photo. There's light coming out of a closet and there's a doll on top of a chest of drawers. This might be where the key is. Find the place shown in the photograph. It's somewhere in this building. To view the photograph again, open the main menu and go to the Tokens tab within Items and Records. 一人で Onks täällä mun menu? Kato, minimapista näkyy tommonen thumbnaili tosta paikasta. Aika hyvä juttu itse asiassa. Niin kun se kertoo lähinnä tai muistuttaa sinua, että minkälainen se paikka on ollut nopeasti katsottuna. Eli tossa on kartta, mutta täällä on kato, eikä. Missä on mun... Täällä on mun inventori, okei. Herbal Medicine löytyy, Sacred Wateria ja filmiä. Tuossa löytyy noin 2 fotograafia ja... Jep. 私はここで待っているわ。 Ai mun pitää yksinä mennä kattoo missä se on vai? Okei. Täällä on vähän vaikea kääntyä niinku 180 astetta. Ei sitä ole vissiin tarkoitettu edes siihen muutenkaan, mutta tulipa mieleen. Mä oon aika varma, että mä näin just jonkun jalat tuossa roikkuva, mutta en oo kyllä ihan varma. En oo kyllä aivan varma. No tää on se huone. Tässä on se dolli. Miksi se pitää pohjassa? Siis on pakko olla joku pelimekaniikka, jonka aikana joko sun takana oleva haamu pystyy interruptumaan tai keskeyttämään ton jutun. Tai sit se on mahdollisuus jumpscareihin. Tai sit se on vaan pelin venyttämistä. It might open that door from before. Go back to Hisoka. Okay. No siellähän se. Man looking at key. Hui. There's a step up here, and this part has floorboards. I think this was a display alcove. Alcove. That doll is freaky. Toi on muuten aika hemmetin freaky dolli.
Huhhuh. Mä otan kuvan siitä tähän sitä varten, koska se on... Hui saatana, mikä toi oli? Koska se on creepy dolly. Tässä on kieltämättä semmonen vähän jännempi toi atmosfeeri. Ympäristö tuntuu semmoiselta, että se hyppää koko ajan mun päälle. Voi minun pyllyäni, Se on niin hento ja hauras. この部屋にあるよね。探してみましょう。 Locate the requested item. ユーリ、遮液で探してみて。 There's a large hole at the bottom of the wall. I can see soil from the mountain through it. Invisible to naked eye. Se pakottaa mut käyttämään kameraa taas. Mä haluaisin sekata nämä muutkin paikat tästä. The alcove wall has come loose, revealing black soil behind it. This whole room must be buried. Okei, no pitäis käyttää vissiin. Tehdääs näin. Sun pitää tosiaan... No siellä on jotain. Phantom expose. The camera obscura will react to items that are normally hidden from the eyes of the living. You can bring those items back to this world by photographing the place they were taken from with the correct angle and position. Mennään pois, jos mä otan uudestaan ton. Noin. Hold down until... No ei senkaan mitään muuta tarvitse kuin ottaa kuvasta. Ottaako se lokata taas? Ei. Hold down and tilt, then press to bring your item back to this world. Okei. Okay. Vitsi kun mun pitää oppia kattoo siis tätä mun gamepadia, ei kuku tonne telkkariin. Tässähän on kaikki informaatio mun gamepadissa. Let's head back before it gets dark. Yeah. Leave the abandoned inn with Hisoka. Tää on kyllä aika freaky place. No, mennään takaisinpäin. Kohta tapahtuu asioita. Sillä ei ole kumminkaan mitään hätää tai kiirettä tuolla toisella muilla. No onni, ja se meni kiinni. Kuinkas muutenkaan? Nyt alkaa tapahtuu asioita. Yuri. What? Lähdetään teleporttaisi kauas yhtäkkiä. 神隠しにあった人の影は追わない方がいい。見てはいけないものを見てしまうこともある。You might end up seeing something you wish you hadn't. Älä kato sinne. Sä äsken näit jo ihmeellisyyksiä, ei tarvitse katsoa uudelleen. No niin.
Ghost will try to grab you. If the ghost grabs you, counter by... And the frame will turn one shot and will... Okay. The ghost recalled when you took a photograph of it. Maybe taking more will exercise it for good. Fighting ghosts. Photograph a ghost's weak points to deal damage to them. The capture area, the rectangle in the center of the screen, is your area of attack. You cannot take photos if you are out of film. Press X to enter photo mode. And then hold to lock it. Miten mä sen fatal framein oikein saan? The film is ready when the... Vitsi kun menee nopeasti tutorialit. When you deal damage to a ghost. Okay. Spirit fragments. Spirit fragments break off when a ghost takes damage. After a time, they are reabsorbed. Photograph the fragments before that happens. When 5 or more targets are in view, taking a photograph will knock back the ghosts. The capture area will go red during shutter chance. Keep adjusting your position to see so that you have a chance at least at least 5 targets, including ghost and spirit fragments, in view of the trigger shutter chance. Okay. Nyt siinä on vaan 2. Siinä on vaan 2. Nyt niitä on 3. Onko niitä nyt... Nyt niitä on 4. Ja... Nyt niitä on 5. Find ghosts indicated by the red marks on the... Okay. Fatal frame and fatal time. When the capture area flashes red as a ghost is attacking, you can take a fatal frame shot. You need to capture the ghost mid-attack. Apart from knockback effect, fatal frame shots trigger fatal time when you can take photos in close succession without using film. Fatal frame shots are very useful when spirits are too close to you to trigger shutter chance. Okay. Attack range and attack power. The camera obscura only has an effect on ghosts within a specific range. Ghosts that are too far away will not take any damage. The bigger the target circular ring thing, the more damage the camera will deal. Get closer to ghosts for more powerful shots. Okay. Mun pitää muuten resettaa tää homma nyt. No niin. On 4 jo. Siinä on shotti chance. Hei, mihin se meni? Hei. What? Where did you go? Ah, se on tuolla. Fuck. Obskurga. Ei, täällä on toinen vielä jossain. Tuolta tulee jostain tyyppi.
Fatal Frame. 3, 4. No se hävisi. Fuck. Eikö se oo ihan mun ees? Siinä se on. Hui! Kuoli. No totta joo, ne on märät. En mä huomannutkaan tommosta. Se tärkein asia, indeed. ごめんなさい。やっぱり私一人でやるべきだった。私は一人だ。 Itse kun mulla on semmoinen fiilis, että teillä tosiaan jää katsomatta tästä pelistä aika paljon, kun te ette näe mun gamepadia. Siis siinä on niinku pelimekaniikan puolesta aika tärkeä asia se, että miten se tähtäys toimii sun muu, mutta ehkä te ette silti missaa mitään ihan hurjan tärkeää, kun sitä ei kaapata tässä. Mihin mä muutenkaan sen kuvarulla oikein laittaisin, sepä se. Se on se ongelma vaan. Pitäisi jotenkin editoida. Jaha, mikäs tutoriaali? Minkälainen seremonia tämä on? Kaipa se jonkinlainen tutoriaali näin nuorelle ihmiselle on. Jahas, sinne murhattiin joku pieni neito. Se oli varmaan se meideni. Joo, eiköhän se riitä. Toivottavasti. 先生、先ほど黒沢さんがいらっしゃって。ああ、密かが来たのか。見つかったそうです。本当か。受け取っておきました。 Toi oikeanpuolimman kuva tuvala. Tämä just. Tuli tuossa paketissa mukana. Fyysisenä kuvana. While learning about shadow reading from Hisoka, Yuri used the ability to retrieve an album of post-mortem photographs from a ruined inn on Mount Hikami. The album was requested by a certain Ren Hojo. As Ren awoke from a bad dream, he found himself tormented by uncertainty. Was it really just a dream or a suppressed childhood memory? This question has plagued him for some time. Siis siinä tuli mukana kirjekuori. Siis kirjekuori, joka on ihan valkoinen pieni kirjekuori, jossa ei ole mitään merkintöjä. Sisällä on 5 valokuvaa tästä pelistä. Mä en tiedä, onko niillä jonkinlainen syvällinen tarkoitus, mutta yksi kuva oli juuri tossa äsken, mikä tossa zoomattiin, niin se oli yksi niistä. Rank C. Oh. Vähänkö me vedetään rank S:ää tässä pelissä, jumalauta. Oikeesti. Ei välttämättä tupeasti, mutta siis minä vedän yksinä ihan varmaan rank S:ää.
Mutta eihän se antanut meille mahdollisuutta vaihtaa difficulty-tasoa mun mielestä. Niin paljon asuja. No ei sillä ole kuin muutama asu. Lame. Ai niin, täällä on erilaisia hahmoja, niin tietysti. Lame. Mennään second droppiin. No siinä on, kato. Okei. Okay. For players who want to enjoy the game, for players who want to enjoy the story. It has been several days since the incident at the inn. Hisoka is out on a case. A young girl comes to the shop and finds a worried Yuri. Yuri is given a missing person case, something Hisoka forbade. Forbade. Onko forbade oikeasti sana? Okei. Okay. Siis mitä? Small pills... What? Tässä voi ostaa kamaa. Joo. Sandify film that loads quickly. Old film. It is not effective at exercising ghosts and it takes time to load. It has lost most of its power to exercise ghosts. Siis tää pelimekaniikka toimii tässä pelissä silleen, että jos mä saan hyviä kuvia, no niin kuin vanhoissa Fatal Frameissa ikää, niin mä saan niistä enemmän pointteja. Ja nämä pointit mä pystyn käyttämään näihin kauppoihin. Okei. Eli mulla on suuri syy siis saada hyviä skoreja. Alright. Pure water that fully restores your health. Meillä on jo 5 niitä. Cleansing flame that remove wetness and taint. Wetness and taint. Siis mä voin oikeasti... Se on huono asia, jos mä olen märkä. If you know what I mean. A black stone that revives you when you die. Mulla on yksi semmonenkin. Otetaan otetaan vaikka noita muutama noin. Start episode. Mount Hikami, Yuri Kosugata. A few days have passed since Yuri's introduction to shadow reading at the Pandan Inn. Since then, Hisoka has gone off somewhere and hasn't returned. Yuri worries for Hisoka, but isn't sure how or where to start searching. She sits waiting at the antique shop. A girl named Himino shows up, claiming to have enlisted Hisoka to help her finding a missing person. Fyyhi! Ihan sama, se on vaikka fyyhi. Fyyhi. Fisuhi. No okei. Okay. Tik, tok, tik. Kato! Se menee yli tosta monellista. Toi TikTok-juttu. Näettekö? Kellon viisari meni yli. Fail! Lol. すみません。今留守にしています。依頼をした日々野です。人探しだから受けるかどうかということでしたけど、いつになるのかと思って。人探し？
山に行ったかもしれないんです。氷上山。山の近くではるかを見た人がいて、自殺の名所ですよね。はるかがそんなところに行くはずないんです。私に何も言わずに。すみません、黒沢が戻り次第、いえ、遅くなるなら結構です。自分で確かめます。A missing person case? Hisoka left a few days ago and hasn't been back. Maybe this is what she's been working on. Hisoka's room is upstairs. Maybe she left some clues as to her whereabouts. Okay. Search Hisoka's room. This is where we keep the various coffees and teas. Hisoka only buys things from regions and brands that she likes. These ingredients aren't for the drinks we serve in the cafe, but for the people who come to buy the beans and tea leaves to use at home. Oh, I'm still nervous about standing here by myself. I've never been good at handling customers. I've only just learned how to make coffee and I've never actually served a customer yet. Sounds like you're a beach. These drawers seem to be where the shop's receipts and financial records are kept. I have not taken a proper look through them yet. Okay. Upstairin meidän pitää mennä, mä tiedän sen, mutta mä haluan tutkia kaikki, jos tuolla on vaikka jotain salaisuuksia. The pendulum of the old grandfather clock sways slowly. The clock itself may be broken, but it works well as a decoration. Hisoka says she likes the rhythmic sound of the pendulum and the chimes that mark the hour. Kattokaa, näinkö mä äsken oikein? Onko mun se kamera vielä päällä? Ei. Joo, kattokaa kun se pendulumi menee yli tosta modellista. Nyt. Aina kun se tulee tänne vasemmalle. Olen niin nirso, voi helvetti. Olen niin nirso. Hyvää päivää Reepelillekin. It's a clock with a large bell. Mitäs siellä oikein oli? The road in front of the shop leads to Mount Hikami. It was built for the tourists, but the only people who use it now are the people who live here. It's a big antique sofa. It's been here since I first came to the shop. I don't think it will sell, but Hisoka doesn't seem to mind. It's an antique clock on top of an old dresser. Hisoka has a thing for clocks. The shop is full of them. She said she finds them comforting. These are various antique cans and storage jars under a shelf of coffee cups. Joo, täällä ei vissiin mitään kiinnostavaa meille, joten mennään ylös Hisokan luokse ja kerrotaan, että hei, mikä meno? En tiedä, oliko tää se Hisokan paikka vai oliko tää meidän oma... Tuolla jotain asioita. Book about Mount Hikami was lying on the bookshelf. It seems to be about the rumors surrounding Mount Hikami as a site of spiritual activity. How does a place become famed for suicide? As more people die, the place will gain a reputation, and people are drawn to these spots out of a desire not to be alone in the end. Interesting. Nyt on kyllä vaikea sana. Interestingly, these suicide spots are rarely known as hotspots for spiritual activity. This is what makes Mount Hikami distinct from the others. It has both a tradition of suicide and has long been associated with ghost sightings. Then there are so-called Maidens of Black Water.
It is said that if you are found by one of those maidens, they will lead you to your death. Those caught in the maiden's gaze never again leave the mountain, or so the rumors go. There are also tales of specters on the Mount Hikami who relive their own deaths. Those who do not die in agreements with local practices become cursed, forced to relive their final moments for eternity. Many of the people who have been kept from committing suicide on Mount Hikami claim to have seen a maiden, or one of these lupin specters, and felt a strong compulsion to kill themselves. Perhaps it is because of these stories of maidens and ghosts that the mountain continues to be a popular spot for those looking to take their own life. Okei, siis mehän nähtiin alussa... Hetkinen. Eihän se ollut